Terve taas! Tämän päivän luukussa palaamme Tupalan talomuseon konepäiville, jossa Anne pääsi testaamaan takomista Markku Hannulan kanssa. Mä en kerki vastaamaan nyt just tällä hetkellä. Oliko se vaikee? Miks tää liity? Täytyy päästä sen ylös kattoon. Siis pitääks mulla olla koko ajan? Sun täytyy olla oikees tahdis, ei se muuten toimi. Onks tässä koin? Ei mulla pysy tasapainokkaan. No niin, nyt se joo, mä voin jollakin. Sit sä vielä polet niinku vapaa-ajalla. Niin, tämä on kato hyvä treeniin pyöräilyyn. Näyttää, että vähän treenata, että jaksaa pyöräillä, vaan ottaa vähän sama idea kuin vanhan sompelukoneen. Joo, periaatteessa. Joo, kyllä. Siellä on tuulettajia siivet. Aivan. Joo, tästä voi tuonne sydän, koska löytää jonkun netin valmistamisen tai muu vasta. Me pihdeillä, mutta yleensä vasara on toisessa ja pihdit toisessa kädessä. Meinasin sanoa, että tähän melkein alkaa jo. Aha. Uhuh. Ja siitä lähtee kerran. Yes. Täytyy päästä niinku takapäin. Mä nyt häiritte, kun toinen on just päässyt vauhtiin. En mä kuuntele näet. No mitäs sitten? Sitten on seuraava vuoro. No niin, hyvä. Mitäs teet? Mä tein tollasen. Tollasen. No ota, sulla on pihditkin valmiiksi. Noniin. Vasara oikeaan käteen ja pihdit vasempaan. Ota. Mä oon nyt käyttänyt koko... Näinkö? Joo. Mistä sä eri kätinen? Eikö sä oikea kätinen? Kyllä mä oon ihan oikea kätinen. Sit vaan keksit mitä teet. Joo. Eli tästä niinku joku. Joo. Mistä mä voin ottaa joku? Tuossa on esimerkiksi tota mistä mä tein äsken tuon. Tää on otan. Joo. Tästä voi pitää vielä ihan käsinkin. Sä voit luopua nyt niistä pihdeistä hetki. Mä laitan sen kaikki, mutta... Mä voin tulla polkemaan. Kyllä, Ja niin, joo, sä oot on niin, ihan hyvä. Mä ajattelin, että sä oot niin pro nykyään. Se on ihan hyvä, ole vaan. Ei tarvii apua. Joo. Sekä että puuhiili ja kivi. Joo, toi on puuhiili, mitä mä istin nyt boksi. No niin, tervetuloa Anne keittiöön. Tänään grillataan. Perusrautatanko? Joo. Semmonen medium, melkein well done. Paljosta se on lämpötila? Se on joku pari tuhat astetta. Joo. Se on siis tosi well done. Noin, nyt siis poljetaan tässä hetken aikaa. Odotetaan, että rauta kuumenee. Sitten pitää tauota, kun rauta on kuuma. Tauota. Takoa. Joo. Assistenttina toimii Markku Hannula. Kiva, kun pääsit tulemaan. Joo, kiva tulla. Joo. Noin. Sitten me voidaan tehdä tässä tällaisia vähän kyykkyharjoituksia, pohjien venytyksiä tässä ootellessa. Keli on loistava, ei sada, ei tarvitse tehdä vielä sateenvarjoa. Lämmin pysyy, jos ei muuta, niin ottaa isomman vasara. Oi, on nyt se tipahti tuolta. Noin, nyt se menee takaisin sinne. Täytyy peitellä, että pysy voi silläkin. Peitellä, että pysyy lämpimään. Joo. Noin. Ja sit kun kerkkee. Joo. Nyt se lähtee. Ai niin, kato, sulla on lettu. Käy ihmeessä, ota ihan rennosti. Joo, vaan. Mä ajattelin, että sä oot vähän vahdittava, että tästä ei uskalla lähteä. Saaks teille, niinku, joo, tästä tulee siis koukku. Selvä. Sellainen koukku. Ja tää on ihan niinku inkamilla ja näitä ajatellen. Ja sit kun lyöt, niin älä lyö sormea, lyö siihen rautaan. Ok. Ai niin, sit kun tää on valmis. Niin, sit kun se on lämmin. Mä luulen, että se rupee kohta olemaan. Okay. Kyllä sä voit ruveta takomaan. Joo, kiitos. Noin. Ja Eiku... Sitä olis voinut vähän ensin ohentaa. Ai jaa, joo, niin joo, oli, joo, niin siitä. Mä ajattelin kanssa. Lyö vaan. Kyllä se kestää lyömistä. Tää on vähän, mä mietin, että kaulimella on vähän eri tatsi.
Miksi tää menee vinoon? Tässä on joku vähän, tää on vähän, kato tää niin tasainen toi. Niin. Sitten se on vähän tuolta puolelta. Noin. Tämä ei siis ole virallinen työnäytys. Tää ei sit varmaan enää tapa mitään. Ja polkeminen jatkuu, kato kun lähti kerralla oikein sinne suuntaan. Hiukan syvemmältä tuonne, että siinä on kunnon tiiliä päällä, ne pitää sen lämpimän. Kummalla jalalla sä yleensä polet vai vaihdat sä polet? Vaihtelevasti. Joo, joo. Tulee semmoinen tasainen treeni molemmin puolin. Tää apulainen siis vaihtelee sen jalkaa, kun se tota, niin polkee tota jo. Noin. Kyllä tässä ihan tarkenee jo. Joo. Kiitos. Kyllä ei tarvii enempää laittaa hiilusta. Jani, oliks meidän makkarat vielä? Kohta hiilos aika hyvä. Kyllä, siinä maskara tulee no niin, kätevästi. Nyt sitten tarvista... No, on. Sitä voi lyödä sitten toisinpäin. Joo, juuri noin. Kuinka se? Kuinka paljon tätä? Montaks kertaa tätä pitää niinku laittaa tälleen? Se vähän riippuu, kuinka paljon sitä lyöään kerrallaan. Mm. Aina lämmitettävä silloin, kun se on. Pyöritän jalat siitä renkaista vähän. Meidän piti haastatella. Tästä tuli nyt opetusvideo. Näkyy. Kuinka kauan tää kannattaa olla aina yhdessä paikkaa silleen, että pitää kääntää, onko sillä väliä? Siis tuossa kuumennuksessa. Niin. Sitten kun se on sellainen puna-oranssi, niin se on sopiva. Reon, juu, anna mennä. Mitä, miksi mä vielä ohennan tätä? En mä tiedä. En mä tiedä, kummoisen sä haluais sitten. Haluais? En mä kans tiedä. Tämähän hirveen nopeasti jäähtyy. Mut jos tähän nyt laittais sormeni, niin haittaako se? Kokeile. Eh. Voit sä näytä? No, mut tää on varmaan nyt. Seuraavaksi alkaa se taivutusvaihe. Eiks ala? Selvä. Joo. Sen voi sit taivuttaa tuossa sarven päällä, pistää sen tohon ja lyö tuolta, niin joo, sitä saa taivutettua. Joo, niin mä ajattelin kanssa. Ihan joo, niin, niin mä oletinkin, että sulla on ihan homma silmä. Joo. Hyvä, että sä oot. Varmisti vaan. Joo. No. Pistä sen tohon väliin ja lyö täältä. Aha. Kyllä se vielä menee, kyllä se vielä kuuma. Pistä se tätä toista vaste. En mahu tuohon väliin. Mahtuu, mahtuu. No käännetään 90 astetta, jos se on. On, sulla on sormet. Sormet vähän palaa. Siivu siivu tälle. Päästä. Joo, mutta se on kylmä tästä kohtaa. Se on kuuma tuolta ja kylmä tästä, niin se ei toimi. Joo, niin oli. Sen jälkeen se on iso hyvin kuristimme. Niin kyllähän sä sen tiesit. Ei se, joo, mä tiesin. Ei se ei toimi näin, mutta se, että jos sä haluais sitä taittaa lisää täältä, niin sit vaan kuumaks tosta kohta ja lyö tästä. Sit se taipuu siitä. Ok. Mikä tää arvosana olisi tässä vaiheessa? No se on varmaan semmonen 11,5. Aika hyvä. Niin siis 20 asteen tulee. Ei kun 0-100. No niin. No niin. Mä jo ajattelin vähän. Kato, se on omaa kehu, kato. Vähän tolleen. Sitä voi lyödä sit alasimen päälvälin litteeksi. Mut se on tosta eistä. Näin päin kun lyön, niin se pitää. Hyvä. Voiko täällä tehdä sormuksia tälle? Juu. Nyt se on valmis. Ai se on valmis? Joo, tää on tässä. Se on valmis. Tää on ihan just. Se on just semmoinen kuin pitikin tuolla. Joo, tää on ihan niinku erilainen. Jaha. Ja sitten se kastellaan tässä. Joo, itse sen kastellakin. Se tosin tarvitsisi katsoa irti siitä lopusta tangosta, ellei se koko tanko kuulunut siihen sun visioon. Ai eihän se kuulunut. Miten se katkaisee? Miten se katkaistaa sitä? Siinä on katkaisutautta. No niin, joo, hyvä. Ja siis, vähän lämmin. Joo, kannattaa pistä se noin ja pistä siihen kohtaan, mistä sä haluat. Ja sit lyö kerran siihen merki. Mä mietin vaan, että miten se Inkamilla, kuinka paljon kättä pidempään sä tarvit. Niin ketä se tuolta pyydystää? Onks tää hyvä?
Joo, varmaan joku tällainen. Oisko sellainen koukkukäsi? Siis silleen, että sä saat olleen helman taakse ja sit silleen... Siit silleen. No varmaan joku tämmönen. Sä voin tuoda siihen merkin. Voinko mä ottaa sormet alta pois? Joo, kyllä se... Ei kun kerran vaan. Siinä on kaksi merkkiä. Joo, no se on joku noista kolmesta. Joo, joo. Suunnilleen ei se on... Sitten siitä kohtaa kuumaksi ja vieläkö sun sormen kestää vai haluatko sä pihdi? Joo, varmaan ne pihdit. Nääkö? Miksi nää on erilaiset pihdit? Mihin verrattuna? Siis niinku kaikki. Kaikki on erilaisia pihdejä. Miksi pitää olla monta erilaista? Sopii eri kokoisiin rautoihin. Aivan. Nää sopii tähän. Joo. Mutta on täältä päästä kiinni. Joo, ne voi olla kuuma sieltä päästä. Joo. Joo. Osuiks me siihen? Osuit ja sit pistä se siihen rankohtaan uusiksi ja lyö. Ai samaa kohta. Juu, lyö. Varo. Juu, varon. Joo. Ja sit sitä voi kiertää tohon kohtaan ja lyödä siihen. Varo. Mä varo. Mä en tiedä yhtään missä on. Älä lyö nyt. Nyt on hyvin monta merkkiä sit jo. Mut se kuuluu olla. Ai se kuuluu olla. Nyt voi lyödä silt kantilt. Se kuuluu tähän. Ja pistä se uudestaan siihen samaan koloon ja lyö. Oho, miksi tää hyppii tälleen? Niin en tiedä, kuka siitä pitää kiinni. Onko se nyt sit sellainen pää, että se on ihan hirveä? Se on kylmä, se on kylmä. Tää on joku vitsi. Ai kauaa! Olit. Noniin. Nyt sulla on koukku. Hei, kiitos paljon. Tää on siis Inkamillalle. Koska tota... Tiedät kyllä mihin tarkoitukseen se on. No niin, kiitos. Inkamillalle se on joku. Eikö se on Inkamillalle sellaseen? No, senhän saa porakoneella reijät siihen. Joo, joo. Se on niinku Inkamilla sellainen, kun se tarvii noita vähän kättä pitempää. Niin, niin, niin vähän niinku miehiä niin, ottaa. Niin, joo, ja joo, vähän joo. Kättä pidempää. Tuolla koukalla käyttöön, mitä tarttuu johonkin. Ihan itse suunnittelee jotain. Ajattelin, että on ihan helppo tehdä. No, se oli varmaan helppo. Oli hirveä. Markku vähän auttoi.